tämä meteori putosi avaruudesta. Tämäkin meteoriitti putosi avaruudesta. Ja tämä kolmaskin. Ja vammattasi tämä neljäkin. Entäs viides? Oliskohan putos avaruudesta? Oi vitsi näitä meteoriitteja. Mitkä kuvaukset? Olisitte keksineet parempia. Hetkinen. Tuo on varastettu Nakkerin museosta. Mä meen kysymään, että onko toi pöllitty vai onko toi saatu lahjuksena. Arskapelöksen 7 tässä oikein paljon tervetuloa Pokemon X Arslokke-haasteen pariin. Viime kerralla me mentiin Glittery Caveen ja kohdattiin punapukuiset tomppelit, eli Team Flarein fashion punainen muotia. Ja menetettiin viime jaksossa meidän Pikachu, eli Raz menehtyi, mutta ennen kuin rupeatte triggeröitymään Razin kuolemasta, niin minä haluan teille vielä muistuttaa, että Pokemon Glazed Duarslokessa on vielä meidän mun Pikachu hengissä, että siellä se elää, että siellä se elää vielä, että ei huolta, Pikachu is living in Arska Cell Peace. Tällä kertaa olisi tarkoitus lähteä Collage Cityin, joka on siis seuraava salikaupunki. Ja salille ei mennä, koska tässä menee matkassa sen verran aikaa, että se ei ole meidän murhe. Ja tosiaankin, meikäläinen nyt otti uuden tiiminäisen, se löytyy tästä, se on Amarga, elikkä Amaura, elikkä fossiili, joka me otettiin viime kerralla sieltä professorilta, niin mä herätin sen ja otin sen tiimiin. Amarga, se on Brave, elikkä miinus speed plus attacki, jota se ei niinku varsinaisesti tarvitse, mutta katsotaan mikä hyökkää tästä loppujen lopuksi tulee, jos tää selviää niin pitkälle. Ja koska tää oli level 20 jo valmiiksi, niin mä en antanut karkkeja kenellekään, elikkä mulla jäi nyt tänään karkit käyttämättä. No vitsi, mä käytin karkkeja boksissa olleeseen yhteen Pokemoniin, mä levelasin sitä vain sopivan verran, etten nyt ihan ylilevuiseksi sitä levannut. Se on se Fletchling, mä annoin sille ne 10 karkki, nyt se on level 10. Että mä tein nyt sillä tavalla, kun mä en halua, mulla ei ole oikeutta kehittää näitä eteenpäin, kun 20 on suuri leveli ja tää oli jo 20, tää Amarga, niin ymmärrätte varmaan ja toivottavasti annatte tämän Fletchling-karkituksen mennä tämän kerran. Mennään eteenpäin ja ei välitetä sellaisista enempää. On taas täällä Myräile Coastissa. Mä en tiedä, miten Muraile tarkoittaa, mutta Muraile rannikko. Se on nyt minun vapaakäännökseni. Tosinkin tässä jaksossa lähdetään tonne Collage Cityin, josta me saadaan polkupyörää ja nyt saatiin soft sandia. Eiks täällä teidän mielestä ole puhasta hiekkaa? Tai no, puhdasta hiekkaa. Marjopuu! Mutta ensin kivi. Ensin kivet. Kun kiviä kääntää, niin sieltä löytyy vaikka mitä otuksia, dweblejä. Ja Magober saadaan tästä. Magober on yksi niitä marjoja näissä seitsemässä sukupolvissa, jotka hiilaa 50% sun helteestä perustuen siihen, että onko sun Pokemon joku sopivan nature sen niin kuin marjan syömiseen. Jos sille ei ole sitä sellaista sopivaa naturea, niin jos sillä on se just se nature, mikä on sen kaikkein pahin mahdollinen, niin sit se aiheuttaa confusion, mutta muussa tapauksessa se tekee kivasti helttiä lisää. Saadaan dosing machine tältä naiselta, uimarilta, ja laitetaan se nyt päälle, kun kerran esinejahdissa rannalla ollaan tänään, niin rekisteröidään se. Mä en oo rekisteröinyt mitään tässä pelissä vielä, mutta kohta me rekisteröidään. Ja rekisteröinti tapahtuu tästä Y-napista painamalla, ja skanneri näyttää, että toin tuossa on ultrapallo. Viime kerralla kulutettiin ultrapallo meidän Solrockiin eli Auriittiin. Missäs muulla talo esineitä? Huutaa. Noin, Hardscale löytyy tosta. Tää on ihan hankalaa, kun meikäläinen sinänsä tiedä oikein, kun dossin mä sinne eteen kauheasti käyttele. Enkä nykyisessäkään sukupolvissa oikein välitä siitä, että helmiä ja simpukoita ja sydämiä eli hardscaleja. Hardscaleja mä ottaisin mieluusti, koska niistä pystyy uudelleen opettamaan iskuja.
Normaalisti uppoisin kuin kivi, mutta nyt kun minulla on Pokemon, niin uiminen ei ole mikään ongelma. Eikö osaa uida? No, arvon neito, pitääkö teitä opettaa uimaan, neiti Genevieve? Vinkuli on siellä. Vinkulit tulevat nokkimaan Spikea, mutta Spike ei ole tullut lähteäkseen. Ei tuote mitään damagea. Se on pieni damage tuo, mitä Vinkuli vetää siivellään. Se vaihtoi vielä iskuakin. Mikä taavi? Se on taavi ankka, eikä mikään vingo. Sinne upahti. Jäi kiven alle. Vedettiin se yli. Psyduck! Meiltä löytyy migreeni boksilta. Kirjaimellisesti migreeni. Tekee 11 damage, elikkä selvittäis vielä yksi confusion, joka on jo krititön. 12. Tapas se nyt, se Psyduckki. Kiitos. Restas, kun meikäläinen menee leikkimään kuoleman kanssa, kun viimeksi menetettiin jo Pikachu. Pimmissille ei ole hyvä hyökkäys, jotain tahdo opettaa. Rolloutilla Vinewhipille ja toistaiseksi Leechillä ja Biteilla nyt pärjätään. Jospa saatais niille armi, mä en muista millä leveli se saa sen, vaan se on se pieni probleema. Mutta mä aistin, että tuolta tulee noita vesipokemoneja kumminkin ja tentakuleja saattoi olla myöskin joukossa, niin pidetään meidän kissa kärjessä, niin se vetää ne kalat suihin. Se saa ruokaa siitä. Fisherman Wharton! Ja tentakuula. Niin kuin minä ounastelinkin. Mikäs kyky muuten Essillä on? Mä en katsellu häntä sen enempää, että mikä ability hänellä kiinaa. Elikkä akkurasy ei voi tippua, mikä on suorastaan vihanaa. Se ei jaksa sellaista häksiä. Nää on level 19. Pitäisköhän mun lähteä grindaamaan idylliseen leveliin, joka olisi 23 sopiva leveli. Niin voisin grindata ensi jaksoa varten. Ja nyt kun mä kuvaan tätä päiväjakson 11 kuvausten jälkeen, niin mä en tiedä mikä on kansanreaktio siihen, että haluatteko treeni montakea videoihin, mutta varmasti se on positiivinen, myöntävä vastaus. Täytyyhän teidän nähdä, jotta teidän isäntänne tekee kaikki asiat niin kuin pitää, eli kehittää kunnolla aika ujanilla karkeilla. Joita, en tiedä, epäileekö kukaan sitä, mutta minä voin sanoa, että en ole käyttänyt karkeiden levuttamiseen. Olen ihan itse grindannut nämä näihin leveleihin. Jotkut on saanut karkeilaa vitusta, jotkut tai sitten ei ole. Ainoastaan ainoat Pokemonit, jotka on nyt saanut karkilla leveliapua, on Essi ja Amarga. Että on vain kaksi onneksi. Ja Confusion vielä loppuun, niin Confusion Psybeam Duo on hyvä duo hyökkäyksiä ja niistä kerätään hyvät expat. Swish swish, I guess I need more practice. No, harjoittelepas kalastamaan muita Pokemonia kuin tentakuuleja. Tai sitten kehitä nappaa 15-tasoinen tentakuuleja, niin ollaan sujut. Mut älä mielellään, koska meidän tiimi ei ole mikään maailman parhain hoitelemaan vesipokemoneja. Pidetään Essi kärässä, voidaan vaihtaa sit vaikka johonkin, jos uhka tulee. Olet iso vai mitä? No, voin kertoa sen kalastajan kokemuksesta, että on nyt iso jätkä kyseessä. Kyllä, Shad tietää kyllä, kenestä puhutaan. Se tulee Shelder, todella bulky otus, joten ette paremmin sano. Se on skill linkkeri, eli pystyy tekemään paljon vahinkoja, spesiaalisesti on heikko, mutta fyysinen puoli on Shelderilla se paras puoli, eli iskekää spesiaaliin siis. Sieltä tulee Staryu. Staryu, eli tähti sinä. Rapid Spin. Just kun mä viime jaksossa sanoin, että Rapid Spin ei sovi tähän, niin se heittää muuta 3 damaget irti. Ja se oli kritikaali, hieno Essi. Tää kisuli ansaitsee hahata tämän Staryun, koska sillä on hitun recover.
just in case for the recover. Sieltä tulee Swift, eli se heittelee niitä tähtiä. Ja Essi on saanut se tästä levelin 21 tästä taistelusta. Ei Essi apua tarvitse. Tyttö pärjää ihan hyvin. Essi 21 levelinen ja Shady on voitettu. Tosiaan muuten unohdin kertoa jakson alkupäässä, että alkupäässä oli tarkoitus sanoa, mutta sanonpahan sen nyt. Tämä on viimeinen videossa käsitellään siis mun nykyistä introa. Sitä intro, minkä te normaalisti kuulette sen, minkä te nyt olette nähnyt ja moni on kehunut sitä hyväksi, niin se vaihdetaan toiseen introon tämän jälkeen. Eli tämä on tämän, sen intron viimeinen päivä ja myös outron viimeinen päivä, koska tämä video tullaan julkaisemaan mun käsikirjan mukaan 31.5. Eli toukokuun viimeisenä päivänä. Ja nytten on maskoirani tuossa. Amarga pääsee ekaa kertaa hakkaamaan se ja se saa siitä isot expa-pisteet. Speedi laski, tehdään aurorabi. Noin. Sinne tipahti. Sillä ei uhata meidän Amargaa. Amarga sai hyvät expat. En ole kyllästynyt uimapukujen pitämiseen. Vain tähän. Täytyy vaan ostaa uusi. Jos kyllästyy, niin ostaa uuden. Eikö se mene silleen, että jos se hajoaa, niin sitten pitäisi ostaa uusi. Tuleekohan tältä rautalta muuten binaklea vielä, että en usko, että saa. Kiveä hakkaamalla löytää vaikka mitä erikoista juttua. Sen uskon. Ja mehän ollaan jo kyllakessa. Typerät O-voimat. Ei kiinnosta. Se on tuolla mäen huipulla, sinne pääsee polkupyörällä ja mä haluan polkupyörän, koska sitten mulla on mopo. Mä mopoilen tällä ympäri kalosaluetta ja aiheutan kaosta. Kaikki tuntevat nimeni tällä alueella. Kylläkin sitillä on muuten aika kiva musiikki mun mielestä. Ja heti ensimmäisenä Pokecenterin löytäminen olisi pikkasen kiva juttu ja nyt se arska se esine etsin pois päältä. Sä et tarvi semmosia. Tässä kylä voidaan... Tää ei mikään kylä, tää on kaupunki. Kaupunki voitais raivata läpi ennen kuin mennään edes juttelemaan salijohtajalle. Eikä edes mennä salijohtajan pakeille, koska meidän tiimi on vähän alilevunen mun mielestä. Et tällä tiimillä ei vielä lähetä hakkaamaan. Nyt olisi iva tarjous tiiliksiin, mutta mä hankin mieluummin oman uniksini ja kehitän siitä, koska mä en pidä sen lempinimestä Thumbird. En pidä siitä. Otan 2 Duskballia, 3 Nestballia ja 2 Netballia. Pidetään tätä meidän erilaisten pokepallojen kokoelmaa nyt järjestyksessä. Heilasiks mä jo mun monsut? Joo, tein sen jo. Hyvä. Aloitetaan Kanogame kärkeen, koska sillä me saatais snapattua tuolta kiven alta se oniksi. Kiven alta. Se on pikkunen kivi ja sit kun me otetaan se kivi pois, niin siellä on jäätävä reikä ja sä tulee oniksi. Holy damn. Hello there. Hiero taas vähän Wartortle. Toi oli se reaktio Kanogamen puolesta. Lihaksia ei kannata väsytellä. Kyllä me ollaan lihakset liikkeessä. Me ollaan hyvässä jamassa tässä kaupungissa. Vaikka tää on vähän niinku urheilukaupunki, niin hierontaa, kalliokiipeilyä, polkupyöräilyä. Mä oon ihan tarpeeksi hyvä urheilemaan. Että juoksen läpi maiden ja mantujen erilaisissa maastoissa itseään Pokemoneja ja yritän selvitä tämän läpipelun loppuun Pokemon liigaan asti. Polkupyörä olisi kiva saada ja nyt me otetaan sellainen. Yes. Tervetuloa! Tätä tietä!
Täälläpäs on ystävällistä porukkaa. Mikä ajoitus, nuori mies? Tiesitkö sitä, että olet 10,000 ja ensimmäinen asiakas, kun avasimme laati. Eli nyt olet numero 10,001. Yes! Lucky number 10,001. Ja sillä saat polkupyörän. Minkä värisen? Totta kai mä haluun! Aina mopot. Aina mopoillaan. Ja minkäs värinen me otetaan? Me otetaan green. Eli vihreä polkupyörä. Keltaisen tai vihreän valitset. Se on väri makuosia. Ja äiti sanoi, että ei ruveta etsimään kaupasta leluja, koska kukaan ei tänne rahoja tai avaimia tiputa. Mut äiti, mä haluun pikkutaskurahaa. Polkupyörä rekisteröidään ja... Tietenkään äiti ei olisi silloinkin kieltänyt meitä ajamasta polkupyörällä polkupyöräkaupassa. Nyt on mopo! Ja meikäläinen on iloinen, että meikäläinen saa esine. Saa esineen. Ja sitten saa polkea tänne päin. Meikäläinen vetää polkupyörällä. Kyllä kessitin ympäri ja tuhoa kaiken pois. Hakkaan kaikki ikkunat mäsäksi. Pam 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 da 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 da. Ja nyt on traumaattiset hetket ohi ja nyt mennään vaatekauppaan. Heti ensimmäisenä tää T-paita mulle ja mennään vaihtamaan se saman tien. Ja loppujakso kasuaalista ja häsläystä, se on kaikkea mitä ihmiset rakastaa tässä. Otetaan... Noin. Yes, tää on hyvä. Konfirmoidaan toi sininen T-paita, koska sininen on mun lempiväri ja tällä mennään. Loistavaa. Tervetuloa uudelleen, tulen kyllä. Kun lähdette hyviä sinisiä kuteita. Yes, nyt Arska on brändännyt itsensä paremmin ja nyt aika taas laulaa ja mopoilla tähän suuntaan. Muistaakseni täällä oli TM4 resti, eli tällä me voidaan nukkua ja saada täydet heltit. Ja sitten kun halutaan puhua unissa, niin otetaan TM88 Sleep Talk, jolla me voidaan sitten nukkuessamme käyttää joku randomi isku, mutta sieltä voi tulla myöskin resti, joka on siis vähän semmonen riskaapeli isku, toi rest Sleep Talk. Kompetitiivissa aika yleinen evi oli boksuilla ja ihan vaan onnesta se on kiinni, ihan RNGstä se on kiinni, että tuleeko. Ja hovineito. Hiya and welcome, oh this is perfect. Saadaan Destiny Knot, joka on tärkeä lankakerä. Kilpailussa se on tosi tärkeä sinne, koska se siirtää lapselta, toiselta vanhemmaltaan IV-arvoja lapselle, joka on siis kilpailussa tosi tärkeä esine priidauksen kannalta. Ja herra, oh mies on täällä! En halua puhua sinulle. Se ei ole minun juttuni puhua herra O-miehelle. Herra O-mies on italiasta. Täällä on kahvila, mutta nyt ei maistu kaffe, vaan maistuisi kuin oniksi. Löytää. Köhän etitä se tässä jakson lopuksi. Tuolta salijohtajalta saataan muistaakseni HM, jos oikein muistan. Don't weble. Just in case mä en tapassu, jos mä en löydä oniksia. Koska sit mä otan weblen encounteriksi tästä kaupungista. Tosi voihan mä kalastaakin täältä sen hiton makikarpin, mutta... Sitten niin sit sekin oli ainakin pois tieltä. Max Eetteri löytyy täältä, me saadaan hyviä esineitä, joita me voidaan liigassa käyttää, jos meiltä loppuu PP:t kesken, elikkä powerpointsit. No niin, tule Onyx sieltä, me halutaan löytää sut. Sä oot paras Pokemon, susta kehittyy mun lempi Pokemon Steelix. Saisipa käyttää sitä tulevassa turnauksessa, johon osallistuisin seuraavaksi, joka olisi tuolla Drakonissa. Mutta sitten se on myös mysteeri, että tuunko mä Drakoniin, koska on armeija. Ja se on Star Piece. Tosiaankin, jos ei se ole vieläkään Kaaliin mennyt, niin isän tänne Arska on armeijaan menossa. Että Arska on menossa armeijaan ja sitten kaikki itkee, että
ei ole arskaa tekemässä näitä hyviä Pokemon-videoita, tai mistä, kuka sitten, kuka määrittää hyvän Pokemon-videon, se on henkilökohtainen kysymys. Mutta isäntänne ei ole ainakaan kovin aktiivinen armeijan takia, että armeijan vapaina sitten latailen videoita, mitä olen rekordaillut armeijan vapaina tai talteen. Mutta siitä enemmän sitten lähempänä ajankohtaa, kun lähden. Saadaan revive, ja se on ilmasta rahaa. Toivottavasti nämä X-Arslogen-jaksot ei ole joskus kyllästyttäviä, vaikka me tehdäänkin tämmösiä ei niin action-pohjaisia juttuja, vaan me periaatteessa niinku etsitään juttuja, ja saadaan soft sandia, ja nyt tulee ilmaisia grounded boostaa, ja kun pitäisi Onyxi löytää, kun se olisi idyllinen asia, mikä me haluttaisiin löytää täältä. Hipi. Täältä saisi Luftiskin myöskin vaihdettua siihen Steeliksiin, mutta se nimi on jo valmiina Thumpert, enkä mä oikein tykkään nimestä Thumpert sillä. Typerät Meet Other Players, kun mä nettiä käytän ja sain Helmen ihan vaan vaistolla. Ja tästä routesta 10 Menhirin traililtä me saataisiin mun suosikki Pokemon myöskin, josta mä haluan, jonka mä ehdottomasti haluan napata. Ja jos joku salilla menehtyy, niin sit mä otan sen tiimiin saman tien. No buts! Hard scale. Ja kyllä se on Eevee, mistä mä nyt puhun, eli koska mä olen Eevee-luutioiden iso ystävä ja tykkään niistä kaikista. Ja maskotistani erityisesti, eli Glaceonista. Että tahtoisin Eeveen, mutta sen nature sit määrittää, että minkälaisen mä tahdon tehdä siitä. Plus, se määrittää myös se, että jos sillä on neutraali nature, ja tota noin, semmonen esimerkiksi Bashful Docile tai Hardy tai semmonen, niin jos sillä on sellainen ability, nature, niin sit mä voin tehdä ihan minkä vaan. Ja sit jos mulla on jonkun tyypityksen puute mun boksilla, niin sit mä teen sen perusteella sen Eeveen. Mut nature merkkaa kyllä aika paljon, että minkälaisen Eeveen mä tuun tekemään. Onyx, come on! Voitko tulla? Me ollaan odotettu 10 000 vuotta. No, se ei nyt ainakaan vielä tule, me etitään se kyllä. Mutta käydäs nyt siellä ylhäällä hakemassa edes toi TM. Joka on siis tuo... Tämä... HM, anteeksi. Voi jessus. Jos sinä tulet polkupyöräkisaan, niin olet varmasti myöhässä. Kisa on ohi ja mä voitin sen. No, sori, että missasit sen, mutta annetaan tämä sen vastapainona, okei? Okay? Annan sulle Strenukan, eli HM04 vastapainoksi siitä, että me ei päästy polkupyöräkisaan. Saadaan Strenukka ja nyt voidaan opettaa se. Senhän osaa tästä porukasta melkoinen sakki. Porukka osaa tämän hyökkäyksen. Spike takki ja Vartortle sen osaavat, joten... Mun pitäisi päättää, kenelle se tulee, joten... Mä annan sen Kanogamelle ja Bubblen päälle. Että se on mun decision tähän asiaan, eli Bubble Boys. Takkilla on vielä... hanskassaan oppia hyviä iskuja, mutta nytten näin alkajaisiksi perjäämme tällä, että se on Kanogamella. Move Deleteri sitten täytyy venata, jos ei se miellytä. X-Defense, kaikki tämä sen takia. Mitäs tuolla ylhäällä on? Siellä muistaakseni oli reitti. En ole tutkinut tätä peliä niin kamalasti enää sen jälkeen, kun on pelannut tämän kerran läpi. Ja tota noin niin... Mikä tää on? Chupattiruhti. Elikkä täältä saa myöskin TM, sit kun voitetaan sali, niin täytyy käydä täällä. Joskus haluan hypätä polkupyörän selkään ja lähteä hakemaan liikuntaa. Ja Pokemon taistelussakin. Se olisi tosi hyvä, että saataisiin vähän kuntoa. Kuntoa parannetuksi. Nyt ihan varovasti. Älä raska putoa noin. Taas näitä! Nyt riittää mopolla rellestämään. Noin. Ja ihanaa. Mä hältä tultiin alas.
polkupyörällä oli lapsena tosi kiva vetää. Kodin lähellä oli, kaukana kotoa oli semmonen monttu, jossa oli semmonen iso mäki, mistä sai polkupyörällä alas. Se oli tosi kiva fiilis. Varmasti kaikillakin on semmonen hyvä fiilis, jos menee korkealta polkupyörän kanssa mäkeä alas. Ei nyt osuta edes kiveen. Ei hyvää päivää. Löydetään se oniksi. Noin, onko se nyt oniksi? Jos se olisi hiton taskurapu, niin... Ei taskurapuja! Noniin, Ivork tulee sieltä. Onyx, my man. Se on nainen, mutta ihan sama. Se on aina Onyx. Aina ja ikuisesti oot Onyx. Holy damn. Critical hit. Se löi kovaa. Kunhan ei paineta Watergunia. 4-5, eli tekee 9 damage. Meidän täytyy haukata Onyxia. Nytten Onyxi Diveballi. Ei, kun laitetaan ne ultrapalloon, kun nyt semmonenkin löytyy sopivasti. Toivottavasti Onyx on yhteistyökykyinen ja haluaa jäädä tähän palloon. Ei se jäänyt! Tää on vaarallista. Puran sitä vielä kerran. Heittää kiviä niskaa. Okei, nyt on aika heittää palloa. Great ballia sellaista. Kyllä käsitin encounteri Onyx. Onyx, älä viitti, kaveri. Kanokamen kuolema on ei niin haluttu asia. Takkii kentälle, se kestää ne hitit. Kun fightin Pokemonia sillain. Sen Sturni meni nyt rikki, elikkä sitä on turha enää Sturdya kokeilla. Onyx, please. Tahdomme vain sinun jäävän tähän palloon. Vitsi, kun täällä 2DS:llä on kiva rämpyttää. Se rupee rakeemaan. Älä nyt rakee meille, ei me mitään tehty. Tehdään slash siihen, koska... Okei, se rupee kiroilemaan jo. Se raivoaa, kiroilee, heittelee kiviä ja heittää kivihaudan meidän niskaan. Hieno animaatio slashillä. Ihan vaan sivumainintana. Luksuripallo, jos et siihen jää. Mä heitän vaikka arsenaalini pois, jos se sitä vaatii. Rupee rakeemaan taas. Onneksi tekee vaan 4 damagea. Pokepallo sitten. Onyx on aina ollut muuten mun lempipokemona, niin on Steelixkin, että... Ihan animen jaksosta asti on tykännyt Onyxista ja... Valitettavasti Onyxissa on pieni miinuksensa, että... Se ei lyö kovin paljon. Se ei lyö kovin tehokkaasti, mutta se on aivan törkeän nopea ja defensiivinen otus, että Onyx on siihen todella soveltuva. Eikö se nyt voisi jäädä kiinni? Olisi meidän kaikkien kannalta tosi kiva, että jäisit kiinni. Mulla on hiilauskielto, että unohtuin. Edelleenkin mä muistuttelen, että miksi mä hiilaan näitä, niin se johtuu ylipäätään siitä, että mä en saa tehdä niin. Kritti tuli sieltä, mutta ei onneksi vienyt Onyxia veke. Onyx, please. Me haluamme sinut vain pallon sisälle. Jää sinne nyt. Ei! Miksi? Miksi et jäänyt kiinni? Kaikkien elämisen ja kaikkien hyvinvoinnin kannalta sinä päätät karata pallosta. 3 kertaa heilahti. On vaan tottunut. Goussahan se menee aina 3. kerralla kiinni, mutta ei sitten ilmeisesti.
Mulla loppuu Great Ballit, muuten mun täytyy käyttää kaikki pallot pois. Ultrapallokaan ei pannut sinua. Nappaa se nyt. Mä en jaksa rämpyttää. Näin tasasta laitettaa se jäi kiinni. Ihanaa, onneksi jäi kiinni. Tämä jakso on tässä. Onneksi on napattu. Loistavaa. Rock Snake Pokemon burrows at high speed in search of food. The tunnels it leaves are used as homes by Diglett. Elikkä se tekee koteja koloihin Digletteille. Mutta tämä jakso on tässä, ensi kerralla mennään salille ja meikäläinen aloittaa jakson todennäköisesti grindaus-sessiolla. Joten mennään ensi kerralla kakkossalilla. Se on minun puolesta morjens. Sitten pitäisi nimeä antaa tälle Onyxille vielä tähän jakson loppukevennykseksi, niin se on vanha kunnon ruosteeton. Ja eipä tässä mitään. Hei hei.